Ei. Vai oliko? Joo. Tuleeks uusi yritys? Ei vaan poistetut kohtaukset. Nice. Ai vielä jatkuu. Joo. Joo. Hei. Tää ottaa tääkin suunta. Noin. Noni. Ja lamppu jo varoa. Siellä on silloin lippua. Tässä on ihana kätti, jota mä en vielä liity tehdä. Tää ei näe tätä kättiä kokonaan. Sitten ei ainakaan mene, vai sitten ainakin menee. Mitenpä? Syytä vielä, oi! Osuks?